Herkullista ruokaa nautitaan. Puurot, leivät suuhun laitetaan. On aamupalan aika, on aamupalan aika, on aamupalan aika, on aamupalan aika. Herkullista ruokaa nautitaan. Lihakeitto suuhun laitetaan. On lounasaika, on lounasaika, on lounasaika, on lounasaika. Herkullista ruokaa nautitaan. Kisseliä suuhun laitetaan. On välipalan aika, on välipalan aika, on välipalan aika, on välipalan aika. Herkullista ruokaa nautitaan. Kalapuikot suuhun laitetaan. On päivällisaika, on päivällisaika, on päivällisaika, on päivällisaika.